Eske kima pak på jälkut vähän slime is loo, eli slime ranceria. Ja me saatiin viimeksi tää meidän, mikä tämä hius tässä, joka kiusaa mua silmäkulmassa. Niin, me saatiin viimeksi tää farmi open, eli auki. Ja mä tein ekat nämä hunaja sapelihammas tigeri slimeit näistä tappyslaimeista. Ja kommentteihin tuli kiitettävä määrä kommentteja, että mitkä 5 lajia metsi tekee tänne farmille ja huom. Kun jotkut oli silleen, että ihan sama mitä mä sanoin, että teet kuitenkin kaikki tai teet kaikki. Ei, mä teen vain 5, joten sillä ei ole ihan sama mitä sanotte. Mutta kiitoksia kaikille, jotka sanoi mitä haluaa ja näin. Ja mä kirjoitin lapulle ylös näitä numeroita ja lukuja. Mä kirjaimellisesti sellaisin kaikki läpi. Kaikki kommentit. Mulla on ilmeisesti tylsää tai jotain, niitä kommentteja varmaan oli 1000 tai jotain vastaavaa silleen okei, 1.1.1.1.1 tyyliä kirjoitin paperille ylös, mutta kaikista kiivain tappelu oli Mosaikilla ja Hani. Ja Mosaikki tosiaan on se timanttislaimi, vähän niinku Timu. Eli tämän kaksin taistelun voitti ylleripilleri hunajaslaimi. Ja sitten toisaan tuli Mosaikkislaimi. Ja sitten täällä olisi Boom, Tangle ja Guantum. Eli Eli. Meillä on ihan mielenkiintoisia yksilöitä täällä tulossa seuraavana yhdistelmiin. Ennen sitä mä tosin ajattelin, että mä kokeilen uudelleen sitä tofu-juttua tähän ansalaittoon. Kun viimeksi mä kokeilin, jostain kummasta se tofu ei mennyt siihen. Mä en tiedä, voiko sitä laittaa siihen. Ehkä ei. Mutta kokeillaan nyt uuden, kun saattaa olla, että mä vaikka tein jotain väärin. Okei, sitä tofua saa tänne. No, katsotaan mitä tänne tulee. Toivottavasti jotain kivaa. Mut joo, nyt me voitais hakea ekana vaikka. Mitä mä tässä ekana? Meillä on niinku Boom, Huna ja Mosaikki, Tangle, Guantum. Kuka on lähimpänä? Nyt pitää oikein miettiä. Boom ja Hunaja on varmaan kaikista lähimpänä, eli väärä. Edes yksi boomi, tosi mä tarvitsen enemmän kuin yhden boomi. Yksi boomi ei riitä todellakaan. Ja täällä näin on sitten Hunajaslaimea, kun vähän kiertää ympyrää ja etsii ja tutkiskelee. Kyllä niitä tulee vastaan jossain vaiheessa. Okidoki, täällä on monta Hunajaslaimia, mut ou. Tänne näin, missä olet? Tule. Täällä on monta niitä, mutta ne on syönyt noita plortteja. Mitä varoitteen syö näitä plortteja. Mä haluan, että ne kasvaa, koska mä voin kerätä niitä, että kasvaa pois tieltä. Mä tarvitsen... siinä. Näin. Noin. Nyt siinä on viimeinen hani. Ja meidän pitää päästä pois täältä, koska täällä ei ole enää yhtäkään, mitä me halutaan. Koska me halutaan enää Mosaikki, Tangle ja Guantum. Me voitais käydä heittämässä nää sinne farmille. Tässä välissä toivotaan, ettei ne kissat syö tai mitään muuta omituista näitä mun slimejani täällä. Laitetaan vaikka tänne yksi häkki. Dödi, ja sinne menee meidän bymbymit. Ja sitten tähän menee vaikka meidän hunajaiset. No tähän tuli nyt vain solarseinät, mutta ihan sama. Ei se haittaa ketään, ja siellä on meidän hunajaiset. Ja sitten meidän pitäisi hakea ne 3 kaverusta. Ja me voitais heittää nämä kookadopadopaduut jonnekin, missä pippuri kasvaa. Syöttekö te kookadopadopaduuta? Te syötte kookadopadopaduuta, syökää, iitatkaa. Ja noin, meillä on kaikki slaimit täältä raunioilta. Ja täällä raunioilla tosiaan. Mä oon selittänyt ja näyttänyt monella videolla, mutta jos jostain kumman syystä joku ei löydä sitä jaksoa, niin tänne kun te tuotte mä demonstroin. Tuotte näitä puimureita. Mieluusti 3 tähden puimureita. Mulla on niitä jossain. Mä muistan missä mulla on niitä. Mutta tänne kun tuo ja sitten tuo harvestoimaan niitä, niin ne kerää noita sieppejä. Noita hehkupalloja, eli niitä... Mä sanon niitä vispeiksi. Mä oon tottunut sanoa niitä jostain syystä vispeiksi, niin niitä. Eli näitä palloja, eri värisiä. Sitten meidän paikkamme olisi Class Desertissa ja täältä. No täällähän niitä on heti, niitä mun kaivureitani. Mut täältä meidän pitäisi hakea Tangle ja sitten Mosaiikki. No siinä on meet tuo, siinä on meet tämä. Minä en halua sinua, koska sinua ei toivo... Tai toivottiin, mutta ei tarpeeksi moni. Sitten mä tarvitsen näitä vielä 2. Kammottavaksi. Noin, ja sitten mä tartten kukkia.
Siis mä rupesin miettimään, miksi mä en ottaa täältä niitä kukkaslaimeja, kun mulla on täällä mun farmillakin niitä kukkaslaimeja. Tosi mä en muista, oliks ne pieniä vai oliks ne isoja. Toivottavasti ne on pieniä, koska mulla ei ole mitään hajua, missä tuo niitä kukkaslaimeja on, kun niitä ei näy missään. Oi jes, ne on pieniä. Hyvä. Montaks teitä on? Teitä on 4. Teitä puuttuu 1. Missä se 1 on? 1 karkutteilla oleva heebo. Meillä on sitten näitä nyt vain 1 vähemmän. Ja sillä shibuli. Dödiin! Kokeiden aika alkaa pian. Ennen sitä meidän pitää rakentaa nämä häkit. Ainut mistä mä en ole näissä yhdistelmissä kovin happy. Niin. Se on toi Guantum, koska ne on niin ärsyttäviä, kun ne teleportailee joka paikkaan, joten mun pitää varautua siihen, että jos mä vaikka ruokin näitä, niin ne teleportailee, sitten menee syömään muiden plortteja, ja siitä sitten riemu repeääkin, kun niitä on joka puolella, niitä mustia slaimeja. Mutta nyt meidän pitäisi hakea niitä plortteja, joita mä oon kerännyt jo etukäteen, niitä kisuleiden, plortteja, sapelihammastiikereiden, Dodin, eli. Ensiksi tulette te. Onpa se cute. Oh my god, ne on söpöjä. Te saatte vähän tofua, pikku söpöliinit, you are so cute. Super söpöjä otuksia. Sulla on nälkä. Niin on, eihän tää anna niille ruokaa, se antaa vaan plortteja niiltä. Olipas turha yksilö. Mutta joo, nyt olette te vaarallisimmat, olette vuorossa nytten. Vaaralliset sen takia, koska ne pääsee tältä häkistä ulos, koska ne ikinä lystää. Tottakai on tosi söpöjä, voitteko lopettaa mun päälle hyppimisen? Ei tuollaisia, ja sitten te yksilöt. Teistä tulee vielä vaarallisempia. Noin ja noin. Totta aika super cute. Oh my. Ja sitten täältä on nää hunajat. Älkää yrittäkö varastaa toisten plortteja. Syö se. Dirty! Tehän olette super cute myös. Super söpöjä. Ja sitten mulla on vielä ne yhdet täällä, eli boomit. Mä en kyllä tiedä, että tästä tulee vaarallisia yhdistelmiä kaikki. Ihan on super söpöjä nää boomit myös. Harmi, että niillä on nälkää. Tää mun tofukaan ei anna niiden nälkää pois. Ne syö sen, mutta sitten on mulla on silti nälkää. Seuraava kysymys sitten olisikin. Mikä teidän mielestä on teidän lemppari yhdistelmä näistä? Onko se nämä söpöt, harmaat pikkukisulit? Vai onko se kenties nää timanttikisulit, joka on super cute? Vai onko se nää boom-kisulit, jotka on vielä cuteimpia? Onko se nää hunajakisulit, jotka on täällä typerän verhon takana, tämän tumman? Onko se nää kasvit, jotka on mun mielestä supersöpöjä? Vai onko se nämä teleporttaavat ystäväiset, jotka ovat vähän vähemmän söpöjä? Mun mielestä, jos totta puhutaan, niin ehkä söpöimpiä on nämä tai sitten nämä. Ehkä nää on söpöimpiä. Et niinku mä sanoisin, että eka tulee nämä ja sitten toka tulee nämä. Kertokaa kommenteissa teidän lempparit ja. Niin. Koska me itse haluamme tietää teidän lempparit jälleen kerran ja mua kiinnostaa, mitä noihin tofuihin tulee, jos tulee. Tämä on hyvin mielenkiintoinen tieteellinen koe. Mutta ennen sitä koetta me voitais vähän sisustella tätä myös. Oh my god, mä säikähdin omalla tavallaan mä en tiedä miksi mä säikähdin Ei täällä olisi vaikka mitään sisustusjuttuja. Aletaan tän puu install ja täällä on upea puu. Koristamassa tää mestaa. Sitten laitetaan vaikka tällainen kivi. Okei, siinä on tommonen hieno kivi tällä hetkellä. Sitten laitetaan tällainen palmu, pylväs, mikä lie. Pylväs, ei palmu. Laitetaan tänne vaikka vähän kukkia. Vaikka nämä kukat. En mä halua lukea näistä lisää, mä halusin installoida sen noin. Ei nyt siellä tällaisia upeita kukkia. Ja sitten tähän voisi laittaa myös vaikka kukkia tai vaikka tällaisen puskan. No se oli mun mielestä, mä lasken ton kukaksenkä puu. Siis, niin.
kukaks, en puskaks. No sitten, tähän me voitais laittaa vaikka tämä ihmeellinen palmu. Ja tänne me voitais laittaa, okei, mua vähän enemmän näitä, laitan tällainen. Tää on todella sekavan näköistä, mä otan ihan nätin näköistä, täältä näitä kasveja. Okei, meidän matka menee laboratorioon jälleen kerran. Mä nyt joku sen tollasen hömmelipömmelin tuolta ostin. Ja nyt mä ajattelin, että nukutaan tää päivä pois ja katsotaan, jos niihin mun juttuihin tulee jotain kordoja. Jos tulee jotain, mistä mä en tykkää, niin otetaan ne pois suorilta käsin. Mutta tuli mieleen, että mä en usko, että tässä mitään saperkordoa voi saada ainakaan toistaiseksi, koska se ei ole oma lajiinsa, koska jos slaimi on oma lajiinsa, niin se on semmosena, no kyllä että se on se pikkumuotona, jonka voi yhdistää plorttiin. No, sapereista ei ole omaa lajiansa, ne on yhdistyneitä, että ne on tavallaan, se on tavallaan slaimi, jolla on ehoste päällä, että se ei niinku ole oma lajiinsa niin sanotusti. Että sen takia niitä ei niinku löydy luonnosta itsensä näköisenä pieninä. Että mä vähän epäilen, että kordoa ei sen takia niistä voi saada, mutta tutkitaan nyt asiaa. Tässä on tää pusikko, minkä mä tuolta ostin, ja sitten täällä on täällä on tällainen kiva puu. Mä muistan, että puu on tosi söpön näköinen, onko toi pinkki, beautiful. Ja sitten täällä olisi vielä tällainen kivi. Oikein tällainen kivi. Vähän niinku kiviä ja puita ja autsi, ruohoa ja semmoista. Onks te... No tietenkin, tähän tuli pinkkeä slaimia. Mä en oikein tiedä, mitä mieltä mä oon teistä slaimiseni. Siinä onkin kunnon pinkit päivät. Kiusaavat kaverukset sentään. No sen mä tiedän, että mä en halua teitä mun, joten hei hei. Oikein raakaa. Hei hei, minä en halua teitä tänne. Häipykää. Häivy. Minä en halua pinkkeä slaimia. Byh. Mutta en mä oikein tiedä mitään muuta akuuttia tässä, että mä oon aika lailla jälleen kerran päivityksestä kaiken tehnyt. Mä keräsin kaikki nuo jutut. Mä oon mietittää, mihin toi avain mahtais mennä, kun en mä oon nähnyt mitään ovea. Mä oon kirjallisesti kiertänyt joka nurkan täällä läpi ja mä en oo löytänyt avainta. Siis avainta. Ovea tolle avaimelle. Mutta jos mä sen löydän, niin sitten tutkitaan sitä yhdessä, mutta mä vähän epäilen, että se on joku semmonen, että taas kun päivittyy, niin tulee ovi tai jotain vastaavaa. Tai sitten se on semmonen superhyväs piilos, että pitää vähän tutkia ja etsiä ja näin, mutta mä vähän epäilen päivitystä, että pitää odottaa sitä. Ja. No niin kuin mä äsken sanoin, mä oon aika lailla tehnyt koko päivityksen, joten mulla aika lailla loppui jälleen kerran tekeminen tässä pelissä. Onko uusi asia, kun mulla loppuu peisi tekeminen? Hetkinen, miksi on toi kaatunut kuulipuu? Mä haluan lentää tonne ylös, niin mua häiritsee. Mun pitää jotenkin keksiä reitti tonne ylös. Mut niin. Anyways. Sitä mun piti sanoa, että sarja jää jälleen kerran tauolle. Niin kuin aina kun tekeminen loppuu päivityksessä, niin sarja jää tauolle. Mä en päässyt tonne ylös, mä oon pettynyt. Mut niin. Ja tauolta tää sarja tulee sitten tietenkin taas, kun tulee päivitys tai mä löydän vaikka sen oven tolle avaimelle tai jotain vastaavaa, että tämä sarja ei lopu, se jää vain tauolle odottamaan tekemistä. Ja vaikka mä aloittaisin tämän pelin alusta, niin kuin mä kerran joutun aloittaankin, niin se ei tuo mulle tekemistä, se ei ole sama asia. Ainut mikä tuo mulle tekemistä on joko se oven löytäminen tai päivitys, joten maltti on valttia. Toivottavasti tykkäsit tästä päivityksestä Metsin kanssa seurattuna ja Jaa, muistakaa painaa sitä mötenäpölää, jos tätä uusi kanavalla. Tätä sarjaa löytyy tällä hetkellä 48 jaksoa, joten suosittelen katsomaan ne kaikki. Siellä on todella paljon ohjeita eri asioihin sun muuta, joten suosittelen katsomaan niitä. Ja hei, kultaista slaimia ei voi yhdistää kehenkään, eikä läkislaimia, eikä laavaslaimia, eikä vesislaimia. Mut joo, anyways, koittakohan muistaa tuo, mutta mutta niin, mennään taas ensi videolla episodilla ja mä toivon, että mun kissat rupee riehumaan täällä, koska ne oikeesti teleporttailee joka paikkaan, mutta anyways, jos täältä erää, moikkaa!